Pörhölapinautosta Marko, terve! Olemme Lapinoma Nissan, Citroen ja Peugeot täydenpalvelu edustusliike. Palvelemme ammattitaidolla ja täydellä sydämellä kaikkia asiakkaita. Valikoimastamme löytyy niin uudet autot, käytetyt pakettiautot, merkkihuolto, alkuperäisvaraosat ja fiksaa. Palvelemme joustavasti myös aukioloaikojen ulkopuolella. Voit varata myös henkilökohtaisen yksityisesittelyn, milloin sinulle sopii. Olemme myös palkittu Suomen parhaana Peugeot jälleen. Tule siekin autokaupan ykköspaikkaan Rovaniemelle Alakorkolontie 1. Tervetuloa Pörhölapinoon!